Sanni on asiakas- ja sidosryhmäpäällikkö Elenia Verkko Oy:ssä. Kovasti tervetuloa ja ole hyvä. Kiitoksia. Mukava olla täällä puhumassa energiayhteisöistä. Energiayhteisöt on tulossa mukaan ilmastotekoihin ja käynnissä olevan energiamurrokseen, ja sitä varten me tarvitaan älykäs sähköverkko. Me ollaan Suomessa hyvässä asemassa siinä, että meillä on täällä kattava sähköverkko ja hyvät verkkopalvelut. Me ollaan niin Euroopassa kuin maailmalla edelläkävijöitä ja suunnannäyttäjä tämän sähköverkon kehittämisessä, sen varmuudessa, älykkäässä mittaamisessa ja ylipäätään palveluissa, mitä asiakkaille tarjotaan. Perusta meillä on siis hyvä. Näihin sähköverkkoihin ja verkkopalvelun uudistamiseen on investoitu määrätietoisesti viime vuosien aikana. Ja me ollaan sen ansiosta pystytty liittämään meidän sähköverkkoon ihan huima määrä uusiutuvaa energiaa. Ja tämä määrä on tulossa kasvaa ihan huomattavasti vielä tulevaisuudessa. Volyymi tulee tuulivoimasta, mutta myös tällä pientuotannolla on ollut valtava kasvu. Eli aurinkoenergia selkeästi myös kiinnostaa. Ja nyt on mukaan tulossa nämä energiayhteisöt. Ja me uskotaan kyllä Eleniassa, että nämä energiayhteisöt on tämä osa luonnollinen jatkumo tälle energiamurrokselle, ja halutaan olla tukemassa näiden energiayhteisöjen syntyä ja kehittymistä tarjoamalla sinne neuvontaa, tukea, palveluita ja ennen kaikkea se sähköverkko ja ne verkkopalvelut niiden energiayhteisöjen käyttämiseen. Näiden verkkopalvelujen rooli näissä tulevaisuuden niin kuin ilmastoteossa ja energiamurroksessa on aivan keskeinen, mutta pakkohan meidän on myöntää, ettei mehän täysin edes vielä tiedetä, että mitä kaikkea siltä verkkopalveluilta ja ylipäätään siltä verkolta tullaan vaatimaan. Mutta aivan varmasti me tulevaisuudessakin kannetaan meidän vastuu ja kehitetään näitä sähköverkkoja ja meidän palveluita tälle yhteiskunnan ja asiakkaiden ja myös näiden energiayhteisöjen vaatimusten mukaisesti. No jos ajatellaan jotakuta teidän asiakasta tai jotakuta, joka ehkä pohtii asiakkuutta teillä, niin mitä konkreettista voit sanoa, että Elenia on tehnyt nimenomaan näiden yhteisöllisten ratkaisujen edistämiseksi? No nyt energiayhteisön edistämisessä me on ajateltu, että nyt ensimmäisenä me tarvitaan lisää tietoa. Että edes googlettamalla ei löydy tarpeeksi hyvää tietoa. Ja me ollaan nyt julkaistu kesäkuussa energiayhteisökäsikirja, mikä on kirjoitettu nyt sitten, ajettiin asiantuntijoita meidän talon ulkopuoleltakin kirjoittaa, eli VTT:n kanssa yhteistyössä kirjoitettu käsikirja, mikä kertoo nyt, mikä on energiayhteisö, auttaa, miten se perustetaan. Ja siinä on käsitelty nyt kolme eri energiayhteisömallia, eli tämä kiinteistön sisäinen energiayhteisö on yhtenä, sitten hajautettu energiayhteisö tulee sieltä toisena, ja sitten kolmantena on tämä kiinteistörajat ylittävä energiayhteisö. Ja tällä me halutaan luoda tietoisuutta lisää, koska mä uskon, että se on se, mitä me tarvitaan ehdottomasti lisää, että nämä kansalaisten energiayhteisöt lähtee. Että niin kuin mä sanoin, että meillä on hyvä perusta, meillä on halu investoida, meillä on todellakin Suomessa osaamista, teknologiaosaamista ja ylipäätään osaamista kehittää asioita. Sitten meillä on asiakkaat kiinnostuneita uusiutuvasta energiasta, niin nyt me tarvitaan ymmärrystä ja tietoa energiayhteisöstä, niin sillä me saadaan energiayhteisöt sitten kasvuun. Onko tämä teidän opas jossain löydettävissä, jos joku innostuu nyt tutustumaan? On löydettävissä, että elenia.fi ja energiayhteisöt, sieltä löytyy muutakin tietoa, että sinne lukee, on yritetty kansankielellä kertoa ja kuvittaa tämä asia. Kuulostaa oikein hyvältä. No, jos ajatellaan verkkojen toimintaa, niin ihmiset pitää tärkeänä, että se on mahdollisimman tasapuolista, eikö vaan, reilua kaikille asiakkaille. Onko tämä ollut sellainen asia, mikä Eleniassa on ollut esillä? No joo, meille tulee, kun ollaan tämmöinen luonnollinen monopoli, niin meille tulee ihan jo laista, että meidän tarvii toimia kaikille asiakkaille tasapuolisesti ja syrjimättömästi, ja ilman muuta meidän kaikessa kehityksessä ja kaikissa palveluissa tämä huomioidaan, ja myös tässä alan kehityksessä halutaan olla huomioimassa sitä, että tämä tasapuolisuus ja syrjimättömyys säilyy, kun lähdetään kehittämään erilaisia uusia asioita, esimerkiksi näitä energiayhteisöjä, että huomioidaan eri toimintaedellytykset niin kaupungissa, maaseudulla kuin taajamissa, ja pysytään huomioimaan sitä, että tosiaan ne toimintaedellytykset siellä säilyy. Että se on tärkeä asia, ja kaikki palveluthan meille, kaikille asiakkaille on samat, että
ja myös esimerkiksi uusiutuvaan liittyen, niin meillä on jo meidän asiakaslupauksena palvella ilmaiseksi asiakkaita ja turvallisesti liittää pientuotanto meidän sähköverkkoon. Eli voiko tulkita, että teidän näkökulmasta ja myös niiden tulojen näkökulmasta, joita teille tulee, niin tämmöinen hajautetumpi tulevaisuus on ihan toivottava? No kyllä, me halutaan olla näissä ilmastoteoissa mukana ja mahdollistamassa se, että ihmiset pystyy käyttämään omaa aurinkoenergiaa tuottaa itse. Eli ehdottomasti halutaan olla siinä mukana ja viemässä sitä eteenpäin. Eli tällainen joskus kuultu ajatus siitä, että tämmöinen hajautetumpi tuotto olisi niin kuin verkkoyhtiöille esimerkiksi huono asia, niin se ei ehkä enää ole ihan paikkaansa pitävä. No ei se missään nimessä huono asia ole, että totta kai asiakkaat, joilla on kulutusliittymä, niin jos se haluaa itse tuottaa osan sähköstään sen käyttää, niin se on ihan vallan hieno asia. Just näin, ja sitä kohti halutaan kaikki mennä. Kyllä. No, nyt joitakin tällaisia ensimmäisiä kokemuksia on jo näistä energiayhteisöistä asunto-osakeyhtiöissä. Pystytkö sä kertomaan jotakin kokemuksia, esimerkkejä, mitä nyt tähän mennessä on nähty? No, meillä valitettavasti vielä ei ole tämmöistä niin kuin kiinteistön sisäistä energiayhteisöä meidän verkossa. Ja me ei valitettavasti ole vielä pystytty tarjoamaan palveluna tätä kiinteistön hyvityslaskentaa, mikä osaltaan mahdollistaa sen. Eli se on tullut vuoden alusta voimaan, että verkkoyhtiöt on pystynyt tarjoamaan tämän hyvityslaskennan, mikä sitten osaltaan sen kiinteistön sisäisen energiayhteisön perustamista helpottaa ja mahdollistaa. Ja meillä se on vielä kehitysvaiheessa. Sen eteen kovasti tehdään töitä, että me pystytään se lähiaikoina tässä julkaiseen. Mutta muu järjestelmäkehitys on ollut siinä vaiheessa vielä, että josta saatu vielä ulos. Sen tiedän, että kysymyksiä on tullut muutamia kiinteistöiltä, ei kyllä niin kuin jonoksasti, mutta mä luulen, että tämäkin just on sitä, että kun me saadaan tätä viestiä ja kerrotaan enemmän tästä asiasta ja saadaan tätä ymmärrystä, niin myös kiinteistöt lähtee mukaan. Että aika uusi asiahan tämä vasta on, että vasta vuoden alusta tullut voimaan, että ei vielä senkään takia semmoista niin kuin ole vielä ollut ruuhkaa näissä kysymyksissä, mutta mahdollisimman pian mekin meidän kaikki palvelut laitetaan siihen kuntoon, että saataisiin sitten tarjottua näille hyviä palveluita. Kyllä, ja siis just sen takia tämäkin keskustelu on niin valtavan kiinnostava ja innostava, koska se potentiaali on suuri ja ihmiset varmaan lähtisi mukaan, kun olisi parempi tieto ja ymmärrys ja myös vähän niitä kokemuksia siitä, että mitä se parhaimmillaan voi olla. Kiitos paljon Sanni sulle. Kiitos.